Terve! Sitä ollaan Laiskansahdin kotipanimossa Porissa ja se olisi ensimmäistä videoa pukkaa nyt päälle. Lähdin tekemään erää numero 24 ja nyt tehdään vähän taas uudella kaavalla ja tavalla. Eli nyt mä lähdin taas 3 aikaa iltapäivästä tätä mallasta tässä vähän kostuttelemaan. Mulla on 11 kiloa ohramallasta ja 200 grammaa tuoppi kaljamallasta. Ja mä lisäsin sinne nyt 6 litraa 30 asteista vettä. Ja sekoittelin sitä äsken jo tässä vähän erissä, koska tätä yhdellä kertaa ei saa, jos tätä pönttöä millään sekoitettua näin, kun tää on näin täynnä, niin sekoitin sen tässä erissä jo. Ja nyt annetaan tämä pari tuntia tässä tekeytyä, niin lisätään sitten taas vaikka 3-4 litraa vettä ja vähän lämpimämpää. Mennään vaikka 40 tai 45. Niin saadaan prosessit käyntiin pikkuhiljaa. No niin, nyt ollaan 3. veden lisäyksessä. Toinen veden lisäys jäi vahingossa video kuvaamatta, kun isä tuli kylään ja piti sillä sitten uutta sahtipakastinta siinä esitellä, niin unohtui koko videointi. Mutta nyt otetaan lämpösukka pois päältä. Testataan vähän mikä on lämpötila tällä hetkellä. 34 astetta. Eli oikein hyvä. Siihen lisätään nyt 4 litraa 50 asteista vettä. Eli siellä on nyt yhteensä 14 litraa vettä, että alkaa jo olemaan sillä, että pystyy oikein sekoittamaankin. Äskeinen sekoitus olikin niin vaikeeta, kun se ei tahtonut millään vielä liikkua tuolla. Nyt on jo niin notkeeta, että tahtoo mennä edelläskin. Otin tästä tauosta vain 1,5 tuntia, eli päätin lyhentää sitä pikkasen, kun oli vähän malttamaton, kun ei ollut mitään tekemistä. Kello on nyt, ai tästä nyt mitään nää, 6:30. Eli me ollaan niinku 3,5 tuntia tässä jo kaikkiaan oltu. Katsotaan millainen lämmöt nousi tämän takia. No joo, kyllä se taitaa tuohon 40. Vähän alle jäädä, eli ihan hyvä. Eli vielä olisi niinku 6 litraa veden lisäystä, että ollaan siinä lopullisessa vesimäärässä. Melasta näkee, että kyllä alkaa sokerit irtoamaan, kun on oikein tahmea. Jos tässä nyt antaisi olla tunnin tässä ja lisäisi sitten sen loput 6 litraa vettä ja pistetään sinne sitten 60 litrasta ne, tai 60 asteista tietysti, mitään litrasta. Niin sillä sitten, ja sitten kaadetaankin nämä ihan oikein kattilaan, niin päästään alkaa lämmittämään kunnolla sitä tavoitelämpötilaan johonkin 67, mihin se sitten saa jäädä muhimaan ja pikkasen saa siinä sitten jäähtyäkin. Ja pienestä toiveesta esitellään tätä
uutta kekinaattoria. Torista ostettu 20 pakastin, siihen tehty 8-tuumaisesta lankusta pieni korotus, että mulla mahtuu sinne 50 litran keki sisään. Siihen porattu normaali hana kylkeen ja Inkbirdin ohjain, mikä pitää sitä haluttuna lämpötilana. Ja sen takia mä halusin tähän pakastimen, että tällä saadaan nopeammin laskemaan se sitten, kun minä käytän sahdit myös täällä pakastimessa ja Inkbirdi pidetään 18 asteessa, jolloin se on optimaalinen lämpötila käymiselle. Ja mä tästä vaan saan tiputettua suoraan sen 4 asteeseen, niin se tippuu todella nopeasti, koska pakastimessa riittää potkua. Sisäpuolelta näkyy, hana on ihan normaalilla liittimellä vain ja menee suoraan kekiin ja siitä SodaStreamin pulloon, mistä tulee paineet sitten. Täällä käy erä numero 22, siellä on 18 litraa 11%. Tästä ei voi sanoa nyt vaaleita kultaa, kun siitä tuli kyllä aikas tummaa, vaikka siinä on vain pelkkää ohramallasta eikä lainkaan ruismallasta. Eli tämä nyt, mitä mä tällä hetkellä tässä teen, niin se on ensimmäinen, mihin mä pistän taas ruismallasta pitkään aikaan. Ja katsotaan, mitä siitä sitten tulee. Mutta tää on ihan tyylikäs tänne, että emäntäkään ei niin hirveästi väitä vastaan, että se huono olisi. No, en minäkään. No niin, otetaankin siitä, mutta tämmönen pieni esittely, millain tämä niin kaiken kaikkiaan toimii. Mä viritän tämän luurin, kun minulla on tämmönen oikein hyvä luurin piditke, eli sämpyläjauhopussi. Tähän otetaan korkea polviasento, haarikka alle, hyvin kämmeneelle, otetaan kahvasta kiinni ja vedetään. Haluttu määrä saavutettu, lyödään hana kiinni. Katos, sieltä tulee ylimääräinen tippa tuolta juuresta, eli pitänee kiristää. Noin. Sekin korjattu samalla. Ja sitten ääntä kohti. Hyvää pääsiäissahtia. Täällä taas. Oi. Nyt täytyy oikein ottaa puhelin tosta pois ja täällä on alkanut oikein hommat lähtemään kunnolla käyntiin. Nyt tähän kunnon veden lisäys ja mulla on täällä nyt viimeiset 6 litraa. 6 litraa vettä. Alkaa tulee täyteen. Nyt näyttääkin kyllä aika lailla erilaiselta, mitä on koskaan ennen näyttänyt. Että nyt mä lähdin oikeastaan niin kylmällä vedellä liikenteeseen, että siinä todennäköisesti on joku juju. Ennen on lähtenyt varmaan liian kuumalla vedellä aina liikenteeseen ja ihan tämmöistä samannäköistä reaktioa en ole saanut aikaiseksi. Siis näin kylmällä. Otinkohan mä lämpömittarin mukaan? En tainnut käyn hakemassa sen. Tässä välissä käydäänkin vähän läpi tätä pilleriä. Olen hommannut tämmöisen Rapt-pillerin, mikä mittaa nesteen sokeripitoisuutta, eli tässä tapauksessa ominaispainoa. Eli
Se on tämmöinen koho, missä on vähän tietotekniikkaa sisällä ja patteri. Sinne on kalibroitu, määrätty kaltevuus, millä vedessä se on, minkälaiseksi se vedessä asettuu. Ja mitä enemmän nesteeseen on liuennut sokeria, sitä raskaampaa se on, niin koho nousee enemmän vaakatasoon, koska ei pysty syrjäyttämään kyseistä nestettä. Siitä saadaan notuleita, josta pystymme katsomaan suoraan sitten reaaliaikaisena tiedot sahdin käymisen aikana. Tämä lähettää tiedot suoraan Wifillä. Minulla on täällä parvekkeella Wifi-lähetin, jonka kautta, koska pakastin on tässä vieressä, kun pakastin vähän heikentää tuota Wifi-verkkoa, niin se on ihan hyvä olla tuossa aika lähellä. Tämän saa kyllä toimimaan Bluetoothillakin, mutta tämä Wifi-verkko on minulle oikein hyvä. Se pääsee siitä sitten pilveen ja mä pystyn missä päin vaan maapalloa katsomaan sen hetkisen tiedon. Päivitysvälinä on pitänyt 15 minuuttia, eli ei pitäisi päästä mitään pahaa tapahtumaan. Kun tästä lähdetään katsomaan, sininen notuli on lämpötilakäyrä, punainen on nesteen ominaispaino, eli minulla on lähtöpainot oli 1,11 OK. Ja siitä sitten kun tässä aika menee eteenpäin, vuorokaudessa on lähtenyt sitten jo noin paljon pois painoa, ja tämä keltainen näyttää kuinka paljon sinne sitten on tullut prosentteja tilalle. Eli täällä vasemmassa laidassa näkyy prosentit. Ja siinä sitten nähdään, että on käytännössä lämpötila hakannut tuossa 18 asteessa, eli käyminen on kestänyt reilu 5 vuorokautta, jonka jälkeen olen tiputtanut lämpöjä. Se on lämpön tippunut eka 8 ja sen jälkeen olen tiputtanut muutaman päivän päästä 4. Eli siitä kun katsotaan, niin tästä pystytään jälkeenpäin toteamaan, että onko lämpötilat ollut otolliset. Pidän tätä oikein hyvänä datan tuottajana. Tämmöinen maksaa noin 80 €, eli ei ole hinnalla pilattu. Nyt pitääkin oikein mitata, missä lämmössä tämä. Edelleen ollaan siinä 40 asteessa. Aika vähän. Olin olettanut, että olisi noussut jo vähän enemmän. Mutta tämä taitaa ollakin nyt se kulminaatiopiste. Sekoitetaan nyt vähän, että saadaan lämpö tasaiseksi. Ja kello on 7:15. Eli alkaa ole onpas kuohkeita. Ei ainakaan ole liisteriä, niin tulee kuurnasta läpi. Oi. Muuta kuin reunat puhtaaksi. Ettei pääse kuivumaan. Kansi ja lämpösukka päällä. Jos tätä nyt sitten se on nyt kohta 8:30. Olisiko se sitten 10 aikaa, kun mä kaadan tämän Ketletorin kattilaan ja alan
nostamaan lämmöt 67 asteeseen. Kello alkaa olemaan 10, eli aika alkaa olemaan lämmittää 67 asteiseksi. Nyt oli 35 asteinen mäski. Tässä menee varmaan parikymmentä minuuttia, että koko ajan sekoittain, että saadaan mäski lämpeämään tarpeeksi ja sitten pistetään peitot päälle ja lämpösukka päälle ja mennään nukkumaan. Kello on aamulla 6. Lämmöt oli 63, kun otin peiton pois. Ja nyt aletaan lämmittämään 75 asteeseen. Siinä taas tunnin verran odotellaan. Sitten päästään desinfioimaan kuurna. Täällä on kiehuvaa vettä, heitetään vähän katajoiden päällä ja kuurnakin tollain nimellisesti desinfioidaan, koska se on pesty oikein panimopesuaineella, niin se on kyllä puhdas. Tällä kertaa tuli pistettyä vähän enemmän tätä katajaa. Se on niinku minun mittapuullani jo runsaasti. Viime satsiin pistin vähän ja sitä ennen ollut puoleen vuoteen pistänyt lainkaan. Että katsotaan nyt, että onko se maku nyt semmonen, mistä sitten innostuu. Kattila on nyt 90 asteinen, eli se niin sanotusti pastoroitiin tuossa samalla. Saadaan pöpöt kuolemaan. Suihkautan tällaisella Sanicleanilla kaikki desinfiointiaineella vielä kaikki ennen kuin tota ei tarvitse huuhdella pois. Saadaan varmasti kaikki kuolemaan ennen, mikä pitää tappaa. Sitten hana kiinni ja aletaan lappamaan mäskiä kuurnaan. Nyt pistin taas 11 kiloa tähän satsilliseen, niin todennäköisesti tämä ei ihan mahdu kerralla tähän kuurnaan tämä kattilallinen. Joutuu pikkasen antaa valuttaa eka nestettä pois ennen kuin että menee vähän kasaan, niin saa mahtuvan kannen päälle kuurnaan. Ja taas ylimääräiset nesteet pois.
aletaan valuttamaan sameeta nesteitä sinne nyt ensiksi. Vauhti on kyllä noileita tässä vielä, kun se ei ole saanut aikaiseksi semmoista suoratuspatiaa tonne ritilän päälle. Sitten kun se tuossa ensimmäisen ämpärin jälkeen alkaa muodostumaan tonne ritilän päälle, niin vauhti on aika lailla hitaampaa. Toista ämpärillistä valutellaan. Neste alkaa pikkuhiljaa kirkastumaan. Eli sinne alkaa pieni jauhopatja muodostumaan. Otetaan tällainen käsivaralta tämä loppu, koska tuo mun seinätelineeni ei oikein nyt pitänyt. Auton teline tuli alas tosta lasista. Eli siinä olisi kataja vettä. Otetaan suoja pois. Se pitää aika hyvin lämpöä tuolla, ettei se pääsi jäähtymään niin paljon. Otetaan se kuupalla ja valellaan tuohon pintaan, niin se vie siitä sitten sokeripitoisen liemen tonne alemmas. Saadaan ne liukeamaan kaikki. Äsken tuossa vähän mittailin ominaispainoa jo tuosta ensimmäisestä 10 litrasta, niin 1,130 näytti kiikarilla mitattuna ominaispainoksi, eli oikein hyvä. Hyvin on onnistunut. Nyt on kyllä tumman näköistä, kun ensimmäistä kertaa taas pistelin ruismallasta joukkoon. Esikäytö onkin jo jäähtynyt hiivalle soveltuvaan lämpötilaan. Siinä on puolikas paketti leivinhiivaa. Koitetaan osua vielä tuohon tuoppiin. Noin. Pieni sekoittelu, niin ja sitten viedään tuoppi sisälle. Pistetään vähän pyyhettä päälle, niin ei jäädy. Tiputin äsken pillerin sinne pönttöön, niin käyn tästä lennosta sitten ominaispainoa, niin pystyn vähän arvioimaan, kuinka paljon vielä huuhtelen. Huuhtelen sitten, että saan halutun vahvuista tavaraa ulos. Niin, siinä olisi nyt 16 litraa nyt valunut. Otin siitä kiikariin äsken vähän nestettä ja tästä yritän katsoa, että saadaanko me notuleita. Mutta jos me tuosta oikeasta reunasta sitten ei kovin selvää saa, mutta on se nyt asteikon yläpuolella. Hiivan esikäytö on lähtenyt kyllä hyvin kuplimaan.
Nyt on aika sitten siirtää se tänne käymispönttöön. Käymispöntön lämpötila on nyt tippunut 30 kierpeille. Jätetään se tähän parvekkeelle vielä vähäksi aikaa. 3 tuntia pönttö siinä jo pöhissy. Ja nyt voi sanoa jopa kirjaimellisesti, koska käyminen on alkanut. Ja hyvää kannattaa odottaa. Jepulissa sitten on enää tämä viimeinen panopäivän vaihe. Siitä pesuainetta heitetään vähän kunnon pohjalle. Puhdas vessaharja. Tällä saadaan kaikki elää täältä tuotantosta. Siinä löydetty loppusijoituspaikka viimeisellä. Tämä on ihan hyvä käyttää hanskoja, koska muuten alkaa vähän nahka halkeilemaan pidemmän päälle. Saadaan ylimääräiset mäskit vielä hyötykäyttöön. Tehdään maailman helpoin